Freeman, se olisi Hämeenlinna ja tandem-hommia. Mikä on totuus jättihitin takana? Oletko ollut kova poika polkemaan niin sanotusti? Just tää kysymys. Tätähän mä oon odottanut. En mä oikeesti kuitenkaan, ja varsinkaan niinku tandemilla, niin se on ollut pari kertaa jossain promokuvauksissa tai tällaisia mainosta tehtyjä näin. Oma Hectorinkin kanssa kerran ajan tandemilla, mutta että joo, kuitenkin se on niinku näillä sormilla, kun on päässyt kuitenkin tuollaisen aika raskaan kapistuksen, mitä äsken kokeilin muuten, niin päälle, eli pukinne. Ootko muuten, mielätkö itseäsi ylpeäksi hämeenlinnalaiseksi edelleen, vaikka olet asunut pitkään Helsingissä? Se on tää Hämeenlinna Hesat, että niin kun Hämeen, siis joku Freeman voi lähteä Hämeenlinnasta, mutta että Hämeenlinna ei lähde Freemanista. Tämä on aika usein käytetty ilmaisu, mutta se pitää kyllä paikkaansa. Ja sen mä huomaan aina silloin, kun mä katselen lehdistä esimerkiksi kerhon edesottamuksia jääkiekkoareenoilla. Hyvä kerho.